puhetta ja liikaa kuvaamista. Mitä sen kuuluu näyttää? Meinaaks? Let's go, Mikko! Tää oli? Mennään! Let's go, Mikko, jaksaa! Pidä vielä nyt, hei! Pidä nyt vielä! Mä jaksaa! Kattokaa, kun turkulaiset tuli vetää frontliiveri. Ei, mä en oo mikään turkulainen, hittu. Häh, etkö? En oo! Mitä sä, Hani, sanoit? Et voitais mä tämän uudesta kaverista kuvaa. Tai videa. Ja tällas tänään. Plantseja piti tehdä, mutta täältä ku... tämmönen... apina tuli riehut tänne ja täällä on joku kolmaskin apina. En mä tiedä mitä kaikki nää apinat on. Kattokaa nyt tota. Hani, se oli plantsepäivä eikä humapläki. Kato kun mä tästä irti, mitä tapahtuu. Nähdään, Jonna. Tänään tosiaan plantsepäivä. Tultiin vähän treenailee. Tulee kokkeliin nenässä, mutta laitetaan kohta käsiin kanssa. Tehdään plantseja, tehdään vähän kässäripunneruksia ja sitten tehdään vähän dragonflageja. Mitäs muuta me tehdään? Tippe. Tippe. Joo, sitten renkaalle tehdään vähän punneruksia. Se on uusi juttu, se on tosi hauska. Semmosta kevyt työntävää ja vähän kässäriä ja vähän plantseja. Eli tänään on tullut hyviä vihjeitä ja treenimotivaatioa ennen kaikkea just sulla. Paljon jo lämpisi meidän lämpi.
Anetta. En tiedä pitkällä vielä. Kaasi. Ysi ja mennään vielä kymppi. Anna mennä, let's go. Oi no! Kaikista tärkein, kädet pysyy suorana. Huoltana, hyvä selkä pyöreänä, työntää. Pikkusen lantio olemassa. Noin. Mitä enemmän noin oikein eteenpäin kuin raskaan. Pidä siinä, pidä, pidä. Eating seeds is a pastime activity. The toxicity of our city, of our city. What do you own the world? How do you own disorder? Disorder! Now, somewhere between the sacred silence, sacred silence and sleep. Somewhere between the sacred silence and sleep. Disorder! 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 Pseudoblines. Let's go. Nyt olkapäät lähtee suoraan alaspäin. Sun pitää pitää se liini siellä edessä. Noin. Ja kunnero ylös. Olkapäät pysyy edessä. Pysyy. Noin. Ja lavat. Tuolla ylös aika suoraan. Let's go. Anna mennä. Ja pysyy edessä. Pysyy. Yksi. Let's go. Ja pysyy. Ah. Niin pyöreen kuin vittu se selkä pysyy, saatana. Pysyt siellä vittu edessä, saatana. Mennään vittu. 5 2 3. Pysy edessä. Noin, 2 vielä. Ja viimeinen. Ja lavat. Työtää loppuun asti. Disorder! Disorder!
mennään vittu, anna mennä. Vittu noit olkapäät, saatana, terve! Mennään! Kolme dippiä torjaa myöhemmin. Metalli juuri. Stefano keksii, miten nää katsii laittaa. Kattokaa. Kädet lähden armuille. Just noin. Sitten kun sulla kasvaa nää, niin sitten ottaa knii tonne. Jaa, mutta ei niin, sä menisit laittaa ne näin. Ei, kun mä tiedän, että tässä toi on tää lukio. Tää on mun lempibiisi. Mitä muuta ei tarvi ku Mikon YouTube-videoita ja vähän rakkautta. No sähän sen sanoit. Nyt lähtee rakkauden voimaan. Helvetin toista. Let's go. Vielä tulee asia. Ei naureta nyt, vittu paineta. Oi oi oi. Jäi lääkkeet ottamatta tänään. Let's go, Mikko! No niin! Apua! Ei liiku renkaat. Jalat vähän kauemmas. Hani halus oppii planche, niin mä pistin se tekee repsan setse. Ehti äsken 4 sarjaa dippejä renkailla. Ei vähän aikaa tullut vedettyä. Nyt on sit vähän ojentaa punneluksi. Tähän itki 4 sarjaa. Semmonen puppi päälle. Ei oo mitään rajaa. Vai mitä, Hani? We gon' let you know how we play, cause hey, red goose got me loose. Yo, no patrol, money in my pocket and I'm all up in this zone. Like, ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act. Get drunk, get his motherfucker, throw your hood up, get drunk.
välissä olevat aivonystyrät ja uskomuksen esiasteet, jotka joko antaa sulle mahdollisuuden tai ei anna sulle mahdollisuuden. Kamera on äsken kuvannut, Stefano yritti yhden käden toastopariin, se ei saanut sinne. Kauden hyvää kuva. Hani, tuu tänne. Hani, Hani, mitäs biis menee? Hani, bani, bani, vapa. Bada, vapa, vapa. Kattukaa näitä. Hei, kiitos Mikko, kiitos Hani. Tänään oli tällaiset treenit, katsotaan mitä on ensi kerralla. Toivottavasti säkin nautit. Muistakaa olla ulkona, muistakaa nauttia ystävien seurasta.